morjes, me ollaan täällä kokoomuksen kuntavaalin risteilyllä ja täältä löytyy hyviä ehdokkaita. Tässä on yksi kappale. Mikäs sun mies? Junnonen Esa. En, missä päin sä oot? Keuruulta. No mikäs Keuruulla? Onko Keuruussa kaikki hyvin? Keuru on sillä lailla suht kaikki hyvin, mutta pikkusen terveydenhuoltoa tarvittaisiin ja vanhuushuoltoa pitäisi saada niinku paremmaksi pikkusen. Ja sitten nuorisotyöllisyyttä pitäisi vähän niinku parantaa, että saisi niinku heidän tämmöistä yrittäjyyttä niinku luomaan heihin. No mitäs Keuruu tykätään tästä Suomi-uudistuksesta? Sanotaan sillä, että se on jakautunut varmaan aika pitkälle kahtia Keurulla, mutta että mä uskon, että ihmiset rupeaa niinku nyt tätä hetkeä, niinku, että porukasta saa yhteisvoimaa, että voi olla, että haluaa työllistyäkin. Mikäs, ootteko te Keurulla saaneet numerot jo? Kyllä joo, kyllä. No siitä voisi katsoa kameraa, sanoa nimi ja numero. 53 Keuruu. Ja nimi vielä? Junnonen Esa.